Hyvät kuulijat. Tietokäytännöillä tarkoitetaan niitä moninaisia tapoja, joilla me ihmiset toimimme informaation ja tiedon kanssa. Hankimme, arvioimme, arvotamme, järjestämme, luomme ja jaamme informaatiota ja tietoa ja myös vältämme, piilotamme, vääristelemme ja tuhoamme sitä. Tietokäytäntöjä tutkivan näkökulmasta nämä käytännöt ovat osa lähes kaikkea ihmisenä olemista. Ne määrittävät monin tavoin yhteiskuntien, instituutioiden ja organisaatioiden toimintaa, ihmisten välistä vuorovaikutusta ja ajatteluamme. Organisaatioissa tietokäytäntöjä ohjataan erilaisilla formaaleilla toimintaohjeilla ja säännöillä, jotka määrittävät sopivia tiedon kanssa toimimisen tapoja. Esimerkiksi sitä, millaista informaatiota tuodaan julki ja millaista salataan, tai sitä, mitä dokumentoidaan ja miten. Tietokäytäntöjämme ohjataan myös lainsäädännön ja muun sääntelyn avulla. Oma tutkimukseni kohdistuu erityisesti arkisiin tietokäytäntöihin, joiden tarkastelussa huomio ei kiinnity niinkään käytäntöjä määritteleviin formaaleihin, sääntöihin, vaan pikemminkin ihmisten rutiininomaisiin ja tilanteisesti rakentuviin tapoihin toimia tiedon kanssa osana jokapäiväistä elämää. Selaillessamme sosiaalista mediaa, järjestäessämme valokuvia, jutellessamme ystävän kanssa, etsiessämme reittiä uuteen paikkaan, kirjoittaessamme viestiä tai kyseenalaistaessamme jotakin meille sanottua, toteutamme ja uudennamme erilaisia arjen tietokäytäntöjä. Mutta mikä saa meidät toimimaan juuri tietyllä tavalla? Tätä arkista toimintaa voidaan selittää monin eri tavoin. Esimerkiksi yksilön psykologisiin prosessoihin keskittyvän tutkimuksen näkökulmasta voi olla kiinnostavaa kysyä, mistä yksilön tiedon tarpeet kumpuavat ja millaiset motiivit tai psykologiset tarpeet ohjaavat häntä toimimaan tiedon kanssa juuri tietyllä tavalla. Tällaista tutkimusta tehdään tietokäyttäytymisen tutkimuksen piirissä. Tietokäytäntöjen näkökulma on kulttuurinen ja sosiaalinen. Tästä näkökulmasta on kiinnostavaa kysyä, millaisia tietyn yhteisön ja kulttuurin tietokäytännöt ovat, miksi ne ovat juuri sellaisia ja millaista toimintaa ja ajattelua ne mahdollistavat ja rajoittavat. Käytäntöteoreettinen lähestymistapa ohjaa huomioimaan käytäntöjen toteuttamiseen tarvittavat materiaaliset tekijät, käytäntöjen merkityksen sekä käytäntöjä toteuttavien ihmisten taidot ja kyvyt. Jos jokin näistä elementeistä puuttuu, käytäntö hajoaa. Tietokäytäntöjen tarkastelussa materiaalisista tekijöistä erilaiset informaatioteknologiat ovat erityisen merkityksellisessä asemassa, sillä ne mahdollistavat informaation, ideoiden ja merkityksien siirtymisen yhdestä ajasta ja paikasta toiseen aikaan ja paikkaan. Ja mahdollistavat ja rajoittavat samalla tietoon liittyvää toimintaa. Laajasti ymmärrettynä informaatioteknologioita eivät ole ainoastaan digitaaliset tieto- ja viestintäteknologiat, vaan esimerkiksi painettu kirja toimii informaation säilyttämisen ja välittämisen välineenä ja siten voidaan ymmärtää informaatioteknologia. Tietokäytäntöjen tutkimuksessa teknologioita ei tavallisesti tarkastella itsessään, vaan ne asettuvat välineelliseen asemaan ja osaksi tiettyä kontekstia ja käytäntöä. Teknologiset innovaatiot toimivat usein katalyyttinä uusien tietokäytäntöjen muodostumiselle. Sanomalehti kuuluu yhä harvemman aamiaispöytään, kun ajankohtaisten asioiden seuraamisen keinot ovat saaneet uusia muotoja. Sanomalehden vaihtuminen älypuhelimeen ei ole ainoastaan tekninen muutos. Tiedon tuottamisen demokratisoituneet käytännöt ovat horjuttaneet perinteisten medioiden roolia portinvartijoina, aiheuttaen valtavia seurannaisvaikutuksia. Tällä hetkellä todistamme muutoksia, joita tekoälyteknologioiden kehitys tuo arkielämäämme. Arjen tietokäytäntöjen näkökulmasta huomio kohdistuu nyt erityisesti tiedon tuottamisen ja informaatiovirtojen seulomisen ja suodattamisen tapojen automatisointiin ja siihen, millaisten käytäntöjen osaksi uudet teknologiset työkalut asettuvat ja millaisia ovat muutosten seuraukset. Yhdessä kollegojeni kanssa tutkimme arjen tietokäytäntöjä erityisesti nuorten ihmisten näkökulmasta ja keskittyen informaatioteknologioiden rooliin käytäntöjen muovaajina ja mahdollistajina. Tällä hetkellä huomio on
Huomiomme kohteena on se, miten tekoälyä hyödyntävät teknologiat ovat tulleet osaksi suomalaisten nuorten arjen tietokäytäntöjä ja millaista toimintaa ja ajattelua ne samalla mahdollistavat ja rajoittavat. Tietokäytäntöjä tutkiessamme emme pyri ainoastaan kuvailemaan kehittyviä käytäntöjä, vaan osoittamaan, mitä käytännöt merkitsevät, mitä ne edellyttävät materiaalisesti ja ihmisten taitojen ja kykyjen näkökulmasta. Arkisten käytäntöjen tutkiminen voi vaikuttaa yksinkertaiselta, sillä ne ovat osa meistä jokaisen elämää. Juuri tämä kuitenkin tekee näistä käytännöistä vaikeasti tutkittavia. Arkiset asiat muuttuvat usein itsestäänselviksi ja näkymättömiksi, myös tutkijalle. Siksi arkista toimintaa on usein pyrittävä katsomaan ulkopuolisen silmin. Arjen käytännöt voivat tulla näkyväksi myös silloin, kun infrastruktuuri tai rutiinit hajoavat, jos toimintaamme tai oikeuksiamme rajoitetaan, tai jos pääsemme kokemaan toisen kulttuurin käytäntöjä. Arjen tutkimiseen tarvitaan monipuolisia menetelmiä, jotka pyrkivät tekemään näkymätöntä näkyväksi ja tavallista oudoksi. Kollegojeni kanssa olemme tutkineet tietokäytäntöjä, ihmisten toimintaa ja toimintaympäristöjä sekä teknologioita ja niiden käyttöä havainnoiden, ihmisiä haastatellen ja yhdessä ihmisten kanssa ottamalla heidät mukaan arjen käytäntöjen tutkimiseen. Tällä hetkellä toteutamme tutkimusta kanssatutkimuksen keinoin. Kanssatutkimuksessa tutkimustietoa tuotetaan yhdessä ihmisten kanssa huomioiden heidän intressinsä ja asiantuntemuksensa suhteessa omaan elämäänsä. Tietokäytäntöjä tutkiessamme emme etsimme selitystä ihmisten toiminnalle siitä, millaiset materiaaliset, yhteisölliset ja kulttuuriset tekijät toimintaa ohjaavat. Fyysiset tilat, erilaiset työkalut ja teknologiat, sosiaaliset roolit ja normit, suhteemme muihin ihmisiin, tavat ja uskomukset, joita olemme elämämme varrella omaksuneet, ohjaavat meitä toimimaan tietyllä tavalla. Samalla käytäntöjen tutkimus tunnistaa yksilön mahdollisuudet vaikuttaa omiin olosuhteisiinsa. Tutkimuksessamme olemme tunnistaneet tapoja, joilla ihmiset pyrkivät ottamaan määräysvaltaa suhteessa omaan informaatioympäristöönsä, esimerkiksi uudenlaisten informaation piilottamisen, arvioinnin ja seulomisen käytäntöjen avulla. Samaan aikaan informaatiovirtojen portinvartijoina toimivat, tekoälyä hyödyntävät, sosiaalisen median alustat, hakukoneet ja suoratoistopalvelut personoivat ja muovaavat informaatiosisältöjä tavoilla, jotka näyttävät ohjaavan käyttäjiään kohti passiivisempia tietokäytäntöjä. Toimijuus ei käytäntöjen tutkimuksen näkökulmasta ole ainoastaan yksilön asia, vaan syntyy sekin suhteessa sosiokulttuuriseen ympäristöön. Tutkimuksessamme keskeisenä tavoitteena onkin lisätä ihmisten toimijuuden mahdollisuuksia suhteessa omaan informaatioympäristöönsä, muun muassa media- ja informaatiolukutaitoa edistämällä, ja myös tutkimuksen tekemisen käytännöissä kutsumalla ihmiset mukaan yhteiseen tiedon tuottamiseen. Tietokäytäntöjen tutkiminen on merkityksellistä, sillä se, millaisia mahdollisuuksia meillä on toimia informaatio- ja tiedon kanssa, ohjaa tapaa, jolla ymmärrämme ympäröivää maailmaa, itseämme ja toisiamme. Siten näillä tavallisilla, arkisilla käytännöillä on valtavat vaikutukset yksilöiden elämään ja yhteiskuntien toimintaan. Käytännössä tästä ymmärryksestä on hyötyä esimerkiksi silloin, kun haluamme varmistaa, että tietty informaatio tavoittaa mahdollisimman monen, tai toisaalta estää tiedon kulkua vaikkapa ihmisten yksityisyyden suojaamiseksi. Parempi ymmärrys tietokäytännöistä ja niitä määrittävistä seikoista auttaa lisäämään tietoisuutta siitä, mikä mahdollistaa tai estää tiedon kanssa toimimista erilaisissa tilanteissa ja lisäämään siten myös toisin toimimisen mahdollisuuksia.